Sieltä otetaan kaikki tai mitään. Hylkäsit juuri 151 000 euroa. Jep. Ja nyt katsotaan, oliko se hyvä kauppa vai huono kauppa. Avaamalla tää salkku, joka on sinun. Ootko valmis avaamaan tämän? Joo. Sait vähän tukijoukkoja. Nyt ole hyvä. Täällä on tänä iltana tehty TV-historiaa. Sami voitti juuri 200 000 euroa. Nyt on $0 enää ihan sama. Ei oikeesti niinku ei. Toi kaikki meni ihan silleen niinku. En mä tiedä, mä niinku ajatellut sitä yhtään. Mä olin vaan ihan silleen niinku meni vaan koko ajan eteenpäin silleen ja kun sieltä lähti 150 pois, niin mä olin oikein okei. Ja niinku nyt näyttää niin hyvältä, että niinku mä voin oikeesti viedä tää loppuun saakka, et ei saa niinku mitään hävittävää enää. Mä olisin 30 000 ollut ihan tyytyväinen, mutta niinku, no en mä tiedä itää vittu, ei tää oikeesti tajua edes vielä niinku. Hoho. Olkoon ihan kerta kaikki se hieno juttu. Vieläkö se tärisit? Onko se sormet? Miten se sormet näyttää? Voi varmaan. Vähän tärisee. Niin, pientä on, mutta ei sillä niinku. En mä niinku oikeesti varmaan tajunnut oikeesti vielä sitä ihan sillä niinku täysin. Ja tossa oli oikeesti, tossa kävi niin hämärästi sillä vaan, mä niinku netistä katsoin ton numeron ton ysin silleen yhdestä ohjelmasta. Et siinä otettiin niinku, tyyppi otti ysin ja se oli 500 000. Mä olin vaan silloin, että vittu toi ysi on varmaan aika hyvä. Ja me laitettiin mikkiä tosta takaa, niin sitten tyttö, kenen oli se ysi, niin se käveli tuolta verhon takaa, että sillä laitettiin jotain hiuksia kuntoon. Se ysi tuli ihan suoraan siihen eteen. Mä olin vähän hei toi!